pitää kaukaa semmoista, mikä on ihan lähellä. Älä muuta sanoa. Mä en ole sinänsä varsinainen saarnaaja, vaan enemmän kielen kääntäjä, niin kuin te kaikki suurin osa ainakin täällä tiedätte. Mutta kyllä tietysti tulee sitten tehtyä kaikkea mahdollista Jumalan valtakunnan työtä. Niin nyt Herra johdattaa. Eilen oltiin rukouksessa tuossa Sinitaivas-salissa pienellä ryhmällä ja sillä kesken rukouksen tuli tämä Luukan evankeliumista Jeesus saarnaa synagogassa ja lainaa profeetta Jesajan kirjaa. Luukas 4.18. Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia köyhille. Hän on lähettänyt minut saarnaamaan vangituiden vapautusta ja sokeiden näkönsä saamista. Ja mä pysähdyin, kun veljemme luki tuon siinä kesken rukouksen ääneen, että tästähän puuttuu jotain. Niin kuin siitä puuttuukin se kaikista tärkein. Eli jos me luetaan Jesajan kirjasta tuo lainaus, niin siellä välissä lukee, että hän on lähettänyt myös sitomaan särjettyjä sydämiä. Jostain syystä se puuttuu tästä suomalaisesta tekstistä ja osasta kreikan tekstiäkin, mutta aramean tekstissä se on tietenkin mukana, niin kuin Jesaja sen on kertonut. Ja mä itse pidän sitä ehkä tärkeimpänä, siis tämän saarnan osuudesta, että hän tulee korjaamaan särkyneitä sydämiä. Tämä yhteiskunta ja kaikki on ainakin oman sydämen särkenyt sillä tavalla, että ei siellä ole mitään ehjää niin kuin periaatteessa. Ja kun suomalainen mies särkyy, niin ei sitä helposti näytä ulos. Eikä sitä yleensä korjaa kukaan muu kuin ruumiisauton kuljettaja. Mutta meillä on siellä mielenkiintoinen kertomus Emmauksen tien kulkijoista Luukkaan evankeliumin lopussa, meille kaikille tuttu. Ja siellä Jeesus opettaa meille kahdelle kulkijalle Jumalan sanasta, omasta itsestään. Ja sitten he sanoo siinä lopuksi, että eikö sydämemme ollut meissä palava, kun hän selitti meille tiellä kirjoitukset. Samaan tapaan Herra on muakin hoitanut. Ja tämä on yksi hänen toimintatapansa, että hän korjaa sydämiä sillä tavalla, että me kuulemme hänen äänensä ja hän selittää sanansa. Mä oon tosi huono apologetiikassa ja tällaisissa asioissa mä en pysty sanomaan ihmisille, että asia on näin, että Jeesus antaa elämän ja Raamattu on totta. Jos ihminen ei sitä itse jostain yliluonnollisella tavalla ymmärrä, niin mä en siihen pysty kyllä paljon vaikuttamaan. Raamatussa on paljon semmoisia mainintoja, esimerkiksi mä sanon tästä jonkun. Tämmöisiä esimerkkejä, niin kuin, että täällä puhutaan kuningas Joas, toinen aikakirja 24 lopussa, että Jumalan temppelin uudestaan rakentamisesta ja niistä on kirjoitettu kuningasten kirjan selityskirjaa. Ja tämän tyyppisiä mainintoja on täällä tosi paljon. Ja nyt monet ihmiset ajattelee tai opettaakin uskovat, että pelkästään Raamattu on se kirja, mitä täytyy lukea. Mä en ole ollenkaan sillä linjalla itse. Mun mielestä monet kirjat auttaa ymmärtämään, mitä Raamattu oikeasti sanoo. Ja esimerkiksi tämä kuningasten kirjan selityskirja, mitä tässä mainitaan, niin se on nykyisin se tunnetaan nimellä Midrash. Ne on semmoisia arameankielisiä vanhan Raamatun selitysteoksia. Midrashia lainataan paljon Raamatussakin ja se tunnettiin hyvin. Jos ajatellaan vaikka tämmöistä kertomusta, Jeesus menee tänne
Syykarin kaivolle. Te kaikki muistatte sen siellä, se on Johanneksen evankeliumin 4. luvussa. Niin. Jeesus puhuu tässä, että hänellä on elävää vettä. Eli juutalaisille elävä vesi tarkoitti aina semmoista virtaavaa vettä. Ja nainen sanoi hänelle, että Herra, eipä sinulla ole ammennusastia ja kaivo on syvä, mistä sinulla sitten on se elävä vesi? Et kai sinä ole suurempi kuin meidän isämme Jaakob. Ja toinen nainen ei sattumalta keksi tuohon Jaakobia, vaan juutalaisilla on Midras-kertomus Jaakobista, että aina kun hän menee siellä Labanin luona ja sitten tässä myös tälle kaivolle, niin se vesi nousi niin kuin itsestään siihen meidän kaivon pintaan. Ja nyt tämä nainen ajattelee, että Jeesus osaa sen saman jutun, että hän on suurempi vielä kuin Jaakob, että hän saa sen veden niin kuin virtaamaan sieltä kaivosta ulos. Ja silleen, välttämättä se kertomus nyt ei sinänsä ole kovin hyödyllinen, ja mä oon itse vähän välttänytkin semmoisten tekstien suomentamista, mutta toisaalta se mulle itsellä todistaa, että tämmöiset Midras Agada-kertomukset oli Jeesuksen aikana hyvin tunnettuja. Sitten on paljon olemassa noita Raamatun ulkopuolisia tekstejä, ihan tuollaisia historiallisia teoksia. Täällä on tämmöinen 3 kertaa Raamatussa toisessa kuningasten kirjassa on tällainen, että sinä yönä Herran enkeli lähti ja löi Assurin leirissä 185 000 miestä. Ja kun noustiin aamulla varhain, niin katso, ne olivat kaikki kuolleita ruumiina. No tästä nyt helposti jokainen ajattelee, että ei toi voi olla mahdollista, eikä tuommoista varmaan oikeasti tapahtunutkaan. Jos siinä ajattelee sille pikaisesti tälle lukion laajalla matikalla, niin jos yö kestää 8 tuntia, niin se on ainakin 5 miestä sekunnissa. Mutta Herra johdatti aika hassusti kerran tässä, että tästä on jo aikaa, mutta Esterin kirja on siellä lopussa mainitaan, että on olemassa Persian ja Median kuningasten aikakirjat, ja niitä on aika paljon löytynyt tuolta Irakin ja Iranin alueelta kaivauksista, ja mä sitten luin niitä jonkun verran tuossa, ja siellä oli semmoinen erikoinen maininta, että sotajoukko oli leiriytyneenä 2 kukkulan väliseen laaksoon. Ja vielä tuli yksi hullu nainen kuin villipeto ja tappoi kaikki noin 200 000 sotakuntoista miestä. Mun mielestä se oli tosi hieno semmoinen historiallinen todistus niin kuin siitä, että tämmöinen oikeasti tapahtunut. Siinä persialaisten kirjassa ei siitä sitten enempää kommentoitu, niin kuin ei Raamattussakaan, että miten se on käytännössä tapahtunut. Mutta toisaalta se Persian kirja antaa ymmärtää, että se sotajoukko oli 2 kukkulan välissä, mitä Raamattu taas ei kerro ainakaan suoraan. Risto varmaan tietää paremmin niistä paikoista, kun hän siellä päin liikkuu. Että onko se joku semmoinen paikka oikeasti olemassa, mistä kerrotaan, että olisi tapahtunut. Mutta tämmöisiä siellä on paljon. Uskovat paljon lainaa tätä Jeesuksen sanaa, että missä 2 tai 3 on koolla, niin siellä minä olen heidän keskellään. Kun mä luen Raamattua, niin mä mietin, että miksi siinä lukee siellä. Suomalainen lukija ajatteli, että tässä lukee tälleen, okei. Mä tässä ajattelin, että miksi ja mikä merkitys sillä on ollut sen ajan kuulijalle. No, Talmud sanoo tuosta kauniisti. Se on ihan todella vanha Raamatun opetus ja paljon vanhempi kuin kristinusko. Ja se tulee täältä Malakian kirjassa on kirjoitettu tämmöiset sanat lopun ajasta, että silloin myös Herraa pelkääväiset puhuvat toinen toisensa kanssa ja Herra tarkkaa ja kuulee. Talmudissa tämän kohdan perässä lukee, että tarvitaan 2 tai 3 puhumaan keskenään Jumalan asioista. Ja missä 2 tai 3 on koolla Jumalan sanan äärellä, sinne Jumalan kirkkauden läsnäolo laskeutuu heidän keskelleen. Eli siis toisin sanoen, kun Jeesuksen kuulijat kuulivat nuo Jeesuksen sanat 2 tai 3, niin he osasivat yhdistää sen tähän
Messiaan ajasta kertovaan Talmudin kohtaan. Tämmöisiä kohtia siellä on tosi paljon. Monet kristityt varoittaa kovasti lukemasta juutalaisten vanhoja tekstejä, että siellä olisi jotain salaperäistä ja uskolle vaarallista, mutta mä näen niissä kyllä vaan Messiaan. Siellä on niitä messiasprofeetioitakin on monta sataa. Ja niin, mutta en mä tietysti tiedä, kannattaisi nyt lukea, jos ei Raamattua tunne ensin, että kyllä se täytyy tuntea. Siis meidän ihan oikeasti tuntea, eikä vain jotain osia sieltä. Muuten siitä ei ole mitään hyötyä. Talmudin oikein keskeinen ja Midrashin keskeinen ajatus on Messias, ihan joka paikassa. Kun me kohta käydään ehtoolliselle, siitäkin sanotaan, että se on Messiaan ateria joka paikassa. Ja joka syö Messiaan ateriaa tässä maailmassa, syö sitä tulevaa maailmaa varten. Se on semmoinen sana, jonka jokainen juutalainen tänä päivänäkin tietää. Ja Paavali tiesi sen hyvin, kun hän siitä sitten kirjoittaa, että joka syö ja juo erottamatta Herran ruumista muusta, syö ja juo tuomioksensa. Se liittyy just siihen, että siihen tulevaan maailmaan. Noissa käännöstöissä paljon joutuu miettimään näitä sanoja, että mitä ne oikeasti tarkoittaa. Se ei riitä pelkkä sanakirjaselitys tai joku interlinen arvaus sanasta. Täytyy oikeasti vähän katsoa, mitä tarkoittaa. Jos ajatellaan vaikka pöytää. Mikä se on pöytä hebreaksi? Risto tietää. Pöytä sulhan. Siinä on samat juurikirjaimet kuin selah, lähettää. Niin ei siinä sanassa ole sinänsä mitään järkeä, että se pöytä tarkoittaa niin kuin lähetettyä, mutta Midras opettaa siitäkin, että se tarkoittaa sitä, että Jumala lähettää siunauksensa tuon pöydän ylle. Ja siitä se nimi tulee, että se on pöytä. Se hebreassa lähettää ja pöytä on ihan periaatteessa sama sana. Mutta ensimmäisen kerran pöytä oli siellä, mitä meidän Raamattu kutsuu ilmestysmajaksi, ja siellä oli toi Messiaan ateria. Ja sitten vielä sanotaan, että se oli Jumalan kasvojen edessä. Ja kukaan ei oikein tiedä leivän ja viinin sitä varsinaista alkuperää. Kerrotaan, että eräänä kauniina pääsiäispäivänä Melkisedek laskeutuu Öljymäeltä ja tuo Abrahamille leipää ja viiniä. Mutta ei Melkisedekkään sitä omasta päästään keksinyt. Juutalaiset opettaa, että nämä tulee jostain vielä vanhemmista ajoista, että Jumala itse on opettanut ne ihmiskunnalle. Jeesus sanoi, että tämä malja on se uusi liitto. Monta kertaa kristityt ei oikein ymmärrä, miten tärkeä tuo ehtoollinen on. Ja minkälainen pyhä liiton merkitys sillä on. Tämä on mulle hyvin tärkeä kohta, tämä toisen Mooseksen kirjan luku 19, kun Jumala sanoo siellä, että jos te nyt kuulette minun ääntäni ja pidätte minun liittoni, niin te olette minun omaisuuteni ennen kaikkia muita kansoja. Tän Jumala puhuu Jumalan kansalle. Ja meillä tämä liiton pitäminen on nimenomaan sitä, että me yhdessä nautimme ton ehtoollisen. Ja Jumalan äänen kuulemisesta mun ei varmaan kannata täällä puhua, kun Markku siitä puhuu niin usein perusteellisesti. Johanneksen evankeliumin alussa, luvussa 5,
Jeesus sanoo juutalaisille, että te ette ole koskaan kuulleet hänen ääntänsä. Te tutkitte kirjoituksia, sillä teillä on mielestäni niissä iankaikkinen elämä. Ja juuri ne todistavat minusta. Jeesus yhdistää siinäkin ton, että kuinka hänen äänensä kuuleminen on elintärkeää hänen seuraajilleen. Kun Jeesus sitten tulee Öljymäeltä, saman tapaan kuin Melkisedekistäkin kerrotaan, hän asettaa tuon pääsiäisateriaan, niin siinä ensin siunataan leipää. Mutta sitä leipää ei varsinaisesti sanatarkasti siunata, vaan se ajatus tulee just siitä, että Jumala on jo lähettänyt siunauksensa sen pöydän ylle. Leivän siunausrukous, minkä Jeesuskin luki, on aika lyhyt. Siunattu olet sinä, Herra, meidän Jumalamme, maailmankaikkeuden kuningas, joka annat meille leivän maasta. Sillä tavalla suomeksi. Ja sitten on noi maljat. Ensin on pyhityksen malja. Sen pitäisi meillekin puhua siitä, että ilman pyhitystä ei oikein voi osallistua ehtoolliseen. Mutta toisaalta Jumala itse sanoo esimerkiksi Hesekielin kirjassa monta kertaa, että minä olen Herra, joka pyhitän teitä. Eri asia sitten tietysti suostuuko ihminen siihen Jumalan pyhitysprosessiin. Se ei välttämättä ole mikään kovin helppo tie. Pyhityksen maljan jälkeen on vuorossa kirouksen malja. Tai ilmestyskielessä sitä kutsutaan vihan maljaksi. Ja sen aikana muistellaan niitä tuomioita, mitkä kohtaa niitä, jotka Jumalan kansaa vainoaa. Ja kerrotaan, että sen maljan aikana Juudas Iskariotkin lähti hakemaan niitä 30 rahaa. Sitten on kolmas malja, on se siunauksen malja. Ja siitä te kaikki tiedätte ihan tarpeeksi, kun siitä aina puhutaan. Neljäs malja on ylösnousemuksen malja, joka yleensä jätetään juomatta ja josta Jeesuskin sanoi, että hän juo sitä sitten meidän kanssa eräänä päivänä Jumalan valtakunnassa. Mutta se kolmas malja todellakin, se on se siunauksen malja. Ja meidän pitäisi suhtautua siihen samalla tavalla kuin me voidaan ajatella sitä, jos meillä vanhemmilla särkyy sydämet omia lastemme takia, niin miten Jumalan sydän, kun hän antoi oman poikansa toisten ihmisten pahoinpideltäväksi ja tapettavaksi. Tämmöisten ihan tavallisten ihmisten tähden, että me saataisiin elää. Hiljennytään nyt tuohon ehtoollista viettämään ja vaelletaan saamamme kutsumuksen arvon mukaisesti, eikö niin? Ollaan aina innokkaat Herran työssä siihen asti, kunnes hän tulee. Tuletko, Mikko? Jumala on herättänyt ilmeisesti ympäri maailmaa tutkijoita, ihmisiä, joilla on kykyä ja taitoa tutkia sanaa alkuperäisen sanan mukaan. Ja niin kuin veli tässä, tai ymmärsin aina, että sä tutkit myöskin arameaa, mikä on vielä lähempänä kuin kreikka alkuperäistä tekstiä. Ja tunnen yhden Aimiosta Israelin muuttaneen rouvan, joka
tuolle herra oli sanonut, että hänen pitää alkaa opiskelemaan arabiaa. Sieltä löytyy vielä jotakin sellaista, mitä emme tiedä. Ja kaiken kaikkiaan se, mitä me tänään luemme ja miten meidän Raamattu on käännetty, niin minulla on sellainen pikkuhiljaa tullut sellainen käsitys, että kun tuollainen 1800-1900 vuotta on edetty sitä aikaa, että kukaan ei ole uskonut, että Israelin maa joskus voisi olla, Israelin valtio voisi joskus olla olemassa, niin on sitten kehitelty erilaisia selityksiä sille, että miten tämä ristiriita selvitetään, että kun Israelia ei voi olla eikä hebreaa ei voida puhua arkikielellä. Mutta niin kuin tiedämme, niin Israelin valtio on olemassa ja on YK-jäsen ja meidän pitäisi pikkuhiljaa alkaa heräämään niin kuin Raamatun tulkinnossakin siihen, että Israel on olemassa. Ja se, mikä minulla oli yllätys, niin tässä telkkariohjelmassa tuli, en tiedä pitääkö paikkansa, mutta että 300 vuotta sitten ei uskottu, että sellaista kaupunkia tai maata on ollut olemassakaan kuin Papulon tai Papulonia, eli nykyinen Irakki. Ja sekin on vasta 300 vuotta sitten löydetty, ja sen takia niin kuin Papuloniakin on ollut vuosisatoja, se on ollut Rooma ja se on ollut vaikka Saksa ja se on vaikka mikään muu ollut muuta kuin Paapeli tai Papulonia. Luulen, että meillä Suomessa on muutamia ihmisiä, jotka tosiaan tutkii ja löytää salaisuuksia Raamatusta. Esimerkiksi tällainen sana kuin etnos, niin se monikossa käännetään yleensä pakanat. Ja se on Novumin sanakirjassakin pakanat. Mutta jos heimo tai kansanryhmä, joka yhdessä muodostaa kansakunnan, niin tällainen, ja te tiedätte, etninen ryhmä, puhutaan etnisestä ryhmästä. Sitten kun on monta etnistä ryhmää, niin sitten onkin yhtäkkiä pakana, että mun kieliopin mukaan se ei kyllä löydy, eikä nykykreikan mukaan, sanakirjan mukaan. Ei ole pakana monikossa. Anteeksi, kuuluuko sinne hyvin? Ei kuulu, jo mä ajattelin, että se kuulosti. No, niin tarvii jostakin vääntää jotakin nappulaa sitten. Niin, tai sitten lähempänä puhua. Ei mä lähempänä puhu, mutta tuolla on nyt nappula. Eikö tässä ole sellainen mikki kuin kuuluu? Oli, ja se on tuossa noin. Tässä? Se on toi toinen alemmas. Kokeilas. No niin. Nyt tämä nappula on oikeassa asennossa. Eli mä koitin sanoa äsken, että nyt ympäri maailmaa, olen kuullut sen Israelissa, on Jumala herättänyt tutkijoita, jotka tutkii, mitä Raamatussa on todella sanottu, mitä alkuperäinen teksti on puhunut. Ja koitetaan nyt perata niitä asioita pois, mitä on vuosisatojen tulkinnosta tullut sinne vääriä tulkintoja, kun ei kukaan oikein uskonut, että Israelin valtio voisi olla olemassa. Ja Jumala olisi niin voimallinen, että hän voisi koota kansansa takaisin. Ja tämä Jumalan nimi on muuten Jeesus. Mä pitkään luulin, että se oli Isä, mutta se Jesaajasta me löydetään, että hän on Jeesus. Ja Jeesus sanoi, että jos te ette usko minun sanojani, niin uskokaa minun tekojani. Ja meidän nyt pitäisi sitten uskoa sitäkin Jeesuksen tekoa, että hän kokoaa kansansa takaisin. Ja Hesekiel 36 sanoo siellä, kaiken kaikkiaan Hesekiel 36 minun käsittääkseni puhuu hyvin oikeastaan alusta loppuun tästä päivästä, näistä päivistä, mitä nyt tapahtuu. Ja sanon äsken, että ensimmäisen kerran sen jälkeen, kun Raamattu on kirjoitettu, niin Jumala kokoaa takaisin, siis sen jälkeen kun hän hajottaa 12 sukukuntaa, niin tällaisen 800-luvun lopulta näihin päiviin asti on koonnut 12 heimoa takaisin, mutta tämä on vasta pieni alku. Se sitten saa täyttymyksen 1000-vuotisen valtakunnan aikana, mun käsittääkseni. Mutta tosiaan tämä on vasta niitä ensihedelmiä, niin kuin siellä Raamatussa puhutaan. Kun Seija pyysi minua tänne jotakin puhumaan, niin mulle tuli sellainen hölmö olo, että mun pitäisi puhua Jeesuksesta.
Kun se vähän mitä mä käyn puhumassa, niin mä puhun yleensä Israelista. Ja siitä, mitä nimenomaan, mitä tänä päivänä tapahtuu. Saiko sen toimimaan se kone? Ei vai? Ei ole kokeiltu. Koska ne ei sitten tekivät niin paljon muuta pahaa. Ja tässä tänään puhuttiin siitä, että sanot, että piti kuulla. Siis Vanhassa liitossa useammassa kohtaa sanot, että pitää kuulla. Kuule. Ja joka sapatti, rukoilen tänä päivänäkin, jokaisessa synagogan sapattitilaisuudessa rukoillaan, kuule Israel, Herra meidän Jumalamme, Herra on yksi. Mutta koko vanhan liiton ajan Jumala moitti Israel, että te ette kuulu. Ja mä uskon, että meitäkään ei auta, vaikka me kuullaan, jos me ei toteuta. Jos me ei noudatettaisi sitä, mitä me kuullaan. Usko ilman tekoja on kuollut. Sanotaan Raamatussa. Me ollaan tänään katseltu tuossa ja monessa muussa paikassa alttaritaululla on katseltu Jeesuksen kuvaa. Jeesus on ja oli komea, pitkä mies. Mutta otetaanko seuraava, jos päästään. Täällä piti olla sellainen, mutta onko se enää? No. No te muistatte kuitenkin Jesajan kirjasta 52. Ettekäs. Siellä on Jesaja 52. 53. Niin kuin monet kauhistivat häntä, niin rummeltu oli hän. Hän ei enää näyttänyt ihmiseltä. Hänen hahmonsa ei ollut ihmisten hahmo. Niin hän on saattava ihmetyksiin monet kansat. Hänen tähtensä kuninkaat sulkevat suunsa. Sillä mitä heillä on ikinä kerrottu, sen he saavat nähdä. Mitä he eivät ole kuulleet, sen he voivat havaita. Siis niin kuin monet kauhistuivat häntä, niin runneltu. Me oltiin kerran tuolla Martin kirkossa ja mä menin sitten tilaisuuden jälkeen sinne penkkiin istumaan. Siellä oli yksi sellainen vähän epämääräisesti pukeutunut mies, aika epämääräinen kaveri se olikin. Hän oli tappanut 2 ihmistä. Tehtynyt saatanan kanssa tuossa lastenpoikien kodissa 12-vuotiaana liiton. Ja hän oli sitten erinäisten vaikeusten jälkeen ollut lähellä kuolemaa tai kuollut ja oli käynyt helvetissä, mutta nähnyt myöskin Jeesuksen ristillä. Ja hän sanoi, että mä en voi katsoa tuota alttaritaulua. Ei Jeesus ollut noin kaunis mies. Jeesus oli aivan muodottomaksi pahoinpidetty. Ja koetetaan nyt katsoa, jos täällä olisi, mitä täällä on jäljellä vielä. Mä luin yhden kirjan, Ariel Lifsonin kirjan. Hän on juutalainen, on suomalainen, hänen poikansa on Suomessa, Helsingissä, ensimmäinen Suomessa syntynyt rappi, savolainen rappi. Siinä oli sellainen kertomus tästä, miten roomalaiset siinä kirjassa huvittelivat silloin, kun ei ollut telkkaria eikä radioita eikä mitään muutakaan potkupallopeliä, niin täällä jotakin huvitusta keksiä. Niin ne keksi tällaisen kuningaspelin. Mä tänään sen viimeksi tarkistin Ariel Lifsonilta, soitin tässä iltapäivällä, kun tätä on hyvin vähän tästä kerrottu. Hän on myöskin arkeologi ja virallinen opas Israelissa.
Tämä nyt on mun tekstiä sitten. Roomalaiset valitsivat useimmiten kuolemaan tuomitun, jonka pukittivat kuninkaan punaisiin vaatteisiin, ilmoittivat, että hänen sukuaan on tutkittu ja on todettu hänen olevan kuninkaallista sukua. Sotilaat kumarsivat ja tarjosivat hyvää ruokaa ja palvelivat löydettyä tässä tuosta kuningasta. Vähitellen alkoivat pilkkaamaan ja pahoinpitelivät kuninkaan. Lopuksi tappoivat hänet. Tästä on löydetty kaiverrettuja kirjoituksia Antonian linnoituksessa Jerusalemin vanhasta kaupungissa. Tämä linnoitus on lähellä sitä Via Dolorosaa. Eli tästä on kirjoitettua tekstiä olemassa. No, me ollaan niin monta kertaa tämä luettu, mutta mä nyt koitan tätä tilannetta katsoa ainoastaan Jeesuksen pahoinpitelyn kannalta. Sitten kun Jeesus oli otettu kiinni siellä Getsemanessa, niin hänet vietiin ensin Hannan luokse. Hanna oli edellisen vuoden ylimmäinen pappi. Siihen aikaan se roomalaiset hallitsijat ne tienasi sillä tavalla, että ne myi tämän ylimmäisen papin oikeudet kerrat vuodessa. Ja nämä Hannas ja sitten sillä hän oli Kaifaan appi. Ja Hannaksen luona ensin Jeesusta tutkittiin. Ja tämä korvapuusti-sana, mitä tässä on, niin mun käsittääkseni ainakin ne kohdat, mitä mä olen katsonut, mutta kaikkea katsonut, niin se on, että he löivät häntä kasvoille. Että se on vähän eri kuin näpsäyttää. Niin näinkö sinä vastaat ylimmäiselle papille? Jeesus vastasi hänelle, jos minä pahasti puhun, niin näytä toteen, että se on paha, mutta jos sinä puhut oikein, miksi lyöt? Ja sitten lähdettiin Kaifaan luokse. Siellä oli taas kuulustelu ja silloin he sylkivät häntä silmille, löivät häntä nyrkillä kasvoihin. Ja toiset sivalsivat häntä poskelle ja sanoivat, profetoi meille Kristus, kuka on se, joka sinua löi. Yhdessä evankeliumissa sanottiin, että he peittivät hänen kasvonsa. Ja sitten löivät ja profetoi. Ja tuskin ihan yhtä kertaa. Ja siellä ylimmäisen papin luona oli jo lyöty ruovolla kasvoihin. Sitten täällä ja toisen ylimmäisen papin luona lyötiin, niin kuin annettiin korvapuustia, mutta sitten lyötiin kasvoihin, peitettiin kasvot ja sanottu profetoi, kuka sinua löi. Sitten hänet vietiin Herodes Antipaan Pilatuksen luokse ja kun Pilatus tutki, niin ajatteli, että nyt hän pääsee tästä kuin koira veräjästä, että kun Jeesus oli Galileasta, eli Herodes Antipaan alueelta, niin hän lähetti hänet Herodeksen luokse. Mutta Herodes joukkoinen kohteli häntä halveksivasti ja pilkkasivat häntä ja puettiin vaan hänet loistavaan pukuun. Hän lähetti hänet takaisin Pilatuksen luo. Eli tässä ihan suoraan ei ole sanottu, että siellä pelattiin kertaalleen taas tämä kuningaspeli. Mutta se on hyvin todennäköistä. Mä kysyin Marian Livsonille, joka ei usko Jeesukseen, ainakaan virallisesti, että onko mahdollista, että Jeesus kävi tämän kuningaspelin läpi ainakin kertaa tai 20, hyvin paljon mahdollista. Jeesuksen uskomaton juutalainen sanoo hyvin paljon mahdollista. Ja mitä varten meidän synteet? Me ollaan laulettu, kuinka Jeesus rakastaa meitä. Näin paljon. Ajatelkaa, hän oli Jumala. Siellä kun ne veivät Nasaretissa jyrkänteelle Jeesuksen ja aikovat pudottaa Jeesuksen alas, niin hän lähtee ja käveli pois. Hän olisi voinut pyytää isän lähettämään legionan enkeleitä tai pari legioonaa ja
Se olisi ollut siinä. Tässä tietysti jonkin päässä raksuttaa se, että miten tämä on mahdollista, kun tässä on vain muutama tunti aikaa. Nämä on kirjoitettu Raamattuun. Mutta mä en lähde sitä sen enempää selittämään, mutta meidän pääsiäinen kestää 4 vuorokautta. Luultavasti 8. Että on aikaa. Mutta se on taas pitkä juttu. Siitä menee pitkä ilta, jos sitä lähdetään selvittämään, mutta ihan noin vihjeenä, että ei kannata sitä nyt täällä laskea tunteja ja hetkiä. Mäkin olen niitä laskenut ja todennut, että ei onnistu. Sitten tässä on, Raamattuhan on kirjoittanut, jokainen on kirjoittanut ne tärkeimmät kohdat ja ne, mitkä on itsestäänselvyyksiä, niin niitä nyt ei ole sitten kirjattu, koska se kirjoittaminen ei ollut niin kauhean helppoa. Ei ollut mustekynää siihen aikaan ja se oli vähän vaivalloisempaa kuin nyt tänä päivänä. Nyt ollaan takaisin Pilatiksen luona. Silloin vanhan Herran sotavoimat miehet veivät Jeesuksen mukanaan palatsiin, keräsivät hänen ympärille koko sotilasjoukon ja he riisuivat hänet ja panivat hänen päälleen tulipunaisen vaipan, eli kuninkaan vaipan. Väänsivät orjantappuroista kruunun, panivat sen hänen päähänsä, ruovun hänen oikean käteensä, polvistui hänen eteensä, pilkkasivat häntä ja sanoivat, terve juutalaisten kuningas. Kuningaspeli. Muistakaa kuningaspeli. Kaikki juutalaiset tietää, joka tuntui historiaa, että mitä sinun tapahtui. Se sylkivät häntä, ottivat ruovun, löytävät häntä päähän, ja kun he olivat häntä pilkaneet, riisuivat he häntä vaipan, pukkivat hänen omien vaatteisiinsa ja veivät hänet pois ristinnaulittavaksi. Sen lisäksi vielä, silloin Pilatus otti Jeesuksen ja ruoskettiin hänet. Ja sotamiehet huvitteli siellä ehkä vuorokauden. Ja just ennen kuin Jeesus viettiin ristinnaulittavaksi, niin Pilatuksen joukot ruoskivat hänet. Pääsivät kruunulle. Terve juutalaisten kuningas. Meidän tähden. Ja tuossa laulussa, minkä te laulatte, se mun saama laulun, se tuli sillä tavalla, että me ajat oli yhtään. En yhtään, mä kirjoitin vaan sanakerralla, mitä se tuli. Jeesus, sinä olet pyhä. Uhri, Isä, Jumala. Mä jäin sitä ihmettelemään, että Mooseksen kirjan mukaan, muistaakseni 2. Mooses-kirja ja 12 puhuu siitä, että kuinka uhri Karitsa erotettiin laumasta 10. päivänä. Tutkittiin, että onko se täydellinen, onko siinä mitään vikaa. Ja 14. päivä auringon laskiessa iltahämärissä teurastettiin. Jeesus, joka on meidän uhri, hänet erotettiin kasvaamasta. Tutkittiin. Mutta ei pelkästään tutkittu. Ei ole katsottu, onko hän virheetön, ontuuko hän, onko hänellä jokin sairaus tai jokin muu, vaan häntä pahoinpidettiin. Eläinuhria ei koskaan pahoinpidetty. Ei kiusattu, ei ruoskittu, ei hakattu. Koska se piti olla uhratessa täydellinen, oikean värinen, valioyksilö, muotovalio. Mutta meidän uhri pahoinpidettiin muodottomaksi. Eikä tässä kaikki ole, jos me ajatellaan sitä, mitä tapahtui sitä ennen. Jeesus oli rappi. Kaikki ne sanat, mitä Uudessa testamentissa on opettaja, niin se myöskin se on rappi. Ja rapilla oli määrätyt luontaisidut siihen aikaan. Piti antaa ateriaa, antaa vettä,
antaa kulkuneuvo seuraavaan paikkaan. Aasi oli siihen aikaan työsuhde, kulkuneuvo niin edespäin. Hän ei saanut sitä, kun fariseukset kutsui hänen kotiinsa, niin he pilkkasivat, ei antanut mitään näistä, ei edes vesilasia. Miten se on? Mun nöyryys ei ainakaan riitä siihen. Hän antoi meille myöskin mallin nöyryydestä. Se oli se, mutta mä luulen, että kaikki ei varmaan tiedä, että mä olen käynyt parikymmentä kertaa Israelissa, ollut siellä vetänyt muutamia projekteja ja isompia ja pienempiä, ja meillä on viimeiset 2 vuotta ollut Israelissa asunto, missä me ollaan noin puoli vuodesta, ja varmaan jokin odottaa, että kyllä se varmaan jotakin Israelistakin puhuisi. Vai odotatteko sitä? Mä tiedän. Haluatteko te kuulla Israelista? Nyt tarvitsette löytää sen verran, mitä täällä on. Otan tuosta, mulla on näitä monta, mutta mä otan siltä ja sitten lisään tänään lisää, mutta sitten ne oli taas hävinnyt. Katsotaan mitä on. Tarvitsisi löytää sellainen ruutu, että no onko se meille mitenkään tärkeä, että jokin Israeli on olemassa? Totta kai, no niin. Anteeksi? Totta kai. Joo. Sen jälkeen minä palaan. Eihän Jeesus ole palannut, eihän se koske tätä aikaa. Mutta kun näistä katsotaan näitä kreikan sanaa, kuka se osaa lukea? Anastripso. Se tarkoittaa myöskin kääntyä ympäri. Vanhassa liitossa puhuttiin, että kun Israel teki oikein paljon syntiä, niin Jeesus käänsi, tai Jumala käänsi ympäri, eikä kuulu, mitä he huusivat. Jumala sanoi, että minä huusin ja te ette kuunnelleet, ja nyt te huudatte, minä käännyn ja te huudatte ja minä en kuuntele. Nyt on Jeesus kääntynyt takaisin, tässä puhuu Jeesus. Sen jälkeen minä käännyn ympäri. Se tarkoittaa myöskin palata, vaeltaa, elää. Ja pystytään jälleen Daavidin sortuneen majan. Minä korjaan sen repeämät ja nostan sen jälleen pystyyn. No siellä vanhassa liitossa on myöskin se profetia Jerusalemista, että vielä Jerusalemin oleva muuriton kaupunki. Tiedättekö, 1860 rakennettiin ensimmäiset talot Jerusalemin vanhan kaupungin muurin ulkopuolella, sillä kaupunkialueella. 1860. Kaarinan kunnansihteeri meni siellä avioon. Nyt on jo vanha täti 90, niin hänen miehensä, oliko se isä vai isoisä? Isoisä oli niiden joukossa, jotka rakensivat ensimmäisiä taloja Jaffa-portin eteen. Jos te olette käynyt siellä, niin te olette varmaan jostain ainakin postikortista nähnyt, Jaffa-portin edessä on se tuulimylly siellä vastarinteessä. Niin sen tuulimyllyn ympärille rakennettiin ensimmäiset talot Jerusalemin muurin ulkopuolella. Ja kun mä sanoin, että mä olen muutaman projektin vetänyt Israelissa, niin noin 100 metriä sen vanhan kaupungin muurista on 1900 rakennettu talo. Ja siellä oli kirjapaino ja me suomalaisena ryhmänä mentiin ja muutettiin. Pudotettiin välipohjia pois sieltä ja tehtiin uudet välipohjat ja siitä kirjapainosta tehtiin Patsion seurakunnan tila. Sen oli rakentaneet 1900 ja aramealaiset oli rakentaneet sen.
Se oli metrin paksuiset kiviseinät, luonnonkivestä tehty. Väliseinät oli 70 senttiä paksuja. 70 senttiä, näin paljon. Se on 2 luonnonkiveä vastakkain. Ja se on niin kuin, mä sanoin, että se on melkoinen kunnianosoitus meille pohjalaisille, että kuinka kaukainen olla, että me saadaan meille tekemään siitä ohi seurakuntatalo. Mulla oli silloin sienihommat menossa ja kun kutsu tuli, niin mä menin ja nyppäsin sienimästä virrat pois ja ne kuivu sinne ja humehtuu alustat ja minä lähdin sinne hoitis. Jaksaatte sitten kuunnella, mä kerron 3 juttua siitä projektista. Tämä nyt vähän rönsyilee. Me käytiin siellä jälkeenpäin ja siellä on tällainen Josef Ben-Zvi on pastorina ja sanoi, että tiedättekö te oikein, missä te olette mukana? Kertoi, että kun siellä on, kun sinne ei saa tehdä uusia seurakuntatiloja, niin siellä, ja kaupunki valvoo sitä. Ja kaupungin sosiaalitoimisto on sitten seuraavassa kerroksessa, 3. kerroksessa. Eli ja kaupungin insinöörit kävi vähän väliäisenä katsomassa, että rikotaanko me se talo vai mitä me tehdään sen kanssa. Niin siellä on alakerrassa niin matkamuistomyymälä ja kuppila. Yläkerrassa on sitten nämä kokoustilat, ryhmähuoneet ja tällaiset. Niin sinne tuli jokin mies juttelemaan se kuppilaan. Se kävi 2 viikkoa siellä se kävi. Onko sulla saatu Raamattu mukaan? Sakaria. Ja se vielä monesta kansasta tullaan. Ja juttelivat vähän uskon asioitakin ja sitten sanoi, että minä olen muuten kardinaali. Että jos minusta tulee seuraava paavi, niin minä pidän yhteyttä tähän seurakuntaan. 8.20. No lue. Ja mulle ei Josikaan tätä niin ajatellut, mulle tuli tämä mieleen. Näin sanoi Herra Sebaot, vielä tulee kansoja monista kaupunkien asukkaita, kansoja monien kaupunkien asukkaita. Monet kansat, mahtavat kansakunnat tulevat Jerusalemin etsimään Herraa Sebaottia saadakseen Herran mielisuosilta. Näin sanoi Herra Sebaot. Niinä päivinä 10 miestä erikielisistä kansoista tarttuu juutalaisten miehen viittaan, Livitan liepeisiin ja sanoo, me tahdomme kulkea teidän mukananne, sillä me olemme kuulleet, että Jumala on teidän kanssanne. Jos mä ajatellaan vähän historiaa taaksepäin, 1000 ja vähän risat, siellä kävi kristityt, nämä ristiretkäläiset, tappavat tasapuolisesti juutalaisia ja muslimeja. Mitä siellä oli. Ei ne kysynyt, että sanoivat, että ei vaan teidän kanssa. Kysynyt neuvoa. Nyt eletään ensimmäisiä päiviä, kun esimerkiksi jokin kardinaali tulee kysymään. Ja sanoo, että ne keskustelut muuttivat hänen käsityksensä Raamatusta. Melkoinen juttu, jos kardinaalin käsitys muuttuu Raamatusta. Juttelen jossakin kuppilassa siellä jonkin pastorin kanssa. Mä en tiedä, että yksikään suomalainen seurakunta olisi koskaan kutsunut messianista pastoria tänne kylään puhumaan. Kaikki ne messianiset pastorit, jotka täällä on käynyt erilaisten Israelin ystävyysjärjestöjen kutsumaan tai patpuksen. Sitten oli toinen juttu. Josi oli pitämässä siellä sapattikokouksesta. Siis hän on Kristuksen, Jeesuan uskova, Jeesuksen uskova pappi, mutta ne pitää sapatin, niin kuin siellä pidetään.
sapattikokousta ja sinne tuli sellainen tutun näköinen kaveri, se kokoustila on suurin piirtein tapainen. Ja kuuntelin sen jutun, Josi puhuu Jesaja 5. Ei hän puhu homoista eikä lesbosta mitään. Tutun näköinen kaveri kuunteli sen ja tuli sitten sen tilaisuuden jälkeen juttelemaan Josin kanssa ja sanoi, että me ollaan muuten opiskelukavereita 31 vuoden takaa. Ja hän on tänä päivänä nyt niin anglikaanikirkon piispa. Ja anglikaanikirkko oli tuonut 1000 pastoria Englannista sinne Jerusalemin pitään konferenssia ja ne sitten funtsi siellä, että mitenkä suhtaudutaan homoihin kirkon sisällä ja kirkon ulkopuolella. Ja se kolahti sitten niin paljon tämä Josin opetus siellä, että hän on puhunut tästä, että voi niitä, jotka sanovat pahaa hyväksi ja hyvää pahaksi, jotka kääntävät pimeyden valkeudeksi ja valkeuden pimeydeksi, jotka tekevät karvaan makeaksi ja makean karvaksi. Että hän lähetti sinne Josin opetusta kuuntelemaan 150 henkilöiden ryhmiä niin, että ne kaikki 1000 kävi siellä kuuntelemassa. Mutta kuitenkin nyt viime kerralla, kun käytiin siellä, niin ilmeni, että ne oli kuitenkin tehnyt homo- ja lesbomyönteisen päätöksen. Sitten kolmas juttu oli sellainen, että Josi oli illalla kotona ja puhelin soi ja jokin soitti puhelun Saksasta. Ja mies kysyi, että hän on tarkoitus mennä avioliittoon, että voisiko pastori vihkiä meidät Jerusalemissa avioliittoon. No Josi kysyi, että no uskotteko te Jeesuksen? No joo, kyllä he uskoo. No uskooko morsiakin? Joo, kyllä sekin uskoo. No tiedättekö te mitään elävää seurakuntaa Saksassa? Joo, kyllä he tietää. Josi sanoi, no menkää sinne sitten, ei tarvitse tänne asti tulla. Josilla oli jotakin huonoja ajatuksia, kun saksalainen soittaa hänen isovanhempansa, hänen isä ja äiti lukuun ottamaan oli kaikki koko suku tapettu Romaniassa Hitlerin aikana. Ei hänellä ollut kauheasti rakkautta sitten kuitenkaan niitä alkaa vihtimään. Ja niin sitten kaveri kysyi, että kuuliko hän mun nimeni? Jos ei sulta ei hän sitä niin merkinnä. Ja sanoi, että hän on Kööri, Matias Kööri. Hitlerin propagandaministerin veljen pojan poika. Hänkin on sen verran kuuluisa, että kun otatte Matias Kööringin Googlesta tai Wikipediasta, niin tulee pari sivua suomeksi juttua. Ja hän sanoi, että häntä alkoi hänen sukunsa natsimenneisyys sekä sitten hänen oma natsimenneisyys painamaan niin paljon, että hän oli tekemässä itsemurhaa. Mutta Jeesus ilmestyi hänen. Ja hän haluaa nyt, että hänen luuta menee vihkiin avioliittoon Jerusalemissa. No ei se Josi siitäkään kauheasti innostunut vielä. Sitten hän kysyi seurakunnan. Onko se vihki? Seurakunta oli hyvä. Ja Josi kun kertoi sitä, niin hän oikein karvainen mies, niin hän oli nämä ihokarvat ihan pystyssä. Se oli niin kova paikka sitten jälkeen. Ajatelkaa, mitä Jumala tekee tänä päivänä. Että muutkin kansat etsisivät Herraa. Vanhan kaupungin sisällä, mistä en tiedetä eikä mäkään, muistaakseni maksimissaan on 35 000 ihmistä asunut. Tänään Jerusalemissa asuu yli 700 000. On muutama
maja korjattu. Siellä on ihan oikeasti sortuneita majoja. Sellaisia, missä ei ole seinää näin korkeinen. Ja ne on entisöity tai sitten tehty aivan modernia ratkaisuja. Niitä on korjattu, mutta tehty paljon uuttakin. No, nyt mun aika varmaan. Mitä? 6 minuuttia. Sanotaanko aamen? No, mä koitan kertoa nopeasti. Moni varmaan vanhempi ihminen ainakin muistaa tällaisen kirjailijan kuin Mark Twainin. Hän tuli 1860, eli sinä aikana, kun alettiin rakentamaan Jerusalemin muurin ulkopuolelle. Damaskoksesta Tiberiakseen. Eli me kun asetetaan Tiberiaksessa, niin meillä on lyhyempi matka Damaskoseen kuin Jerusalemiin. Hän raportoi siitä matkasta ja kertoi, että hän näki yhden ainoan puun. Ja se on ainoita paikkoja maailmassa, mitä ei voi viljellä. Kun siellä kasvaa jokin jäkälä tai sarmali, joka estää viljellä. Nikolai Adelberg, joka tuli sitten Suomeen kenraalikuvernööriksi Venäjän aikana. Hän teki saman matkan ja antoi saman lausunnon. Vielä 1974, kun oli se Kippurissota, niin siellä oli se Kolani, kun se tuli Kolanin yli, oli niin autio, että siellä oli neuvottu juutalainen vakoja oli neuvonnut, että kun siellä oli Syyrian näitä tuliasemia, että pistäkää sinne eukalyptuspuita kasvamaan, niin se pääsee sotilaat varjoon. Ja sitten kun tuli sota ja piti alkaa tappeleen, niin juutalaisethan oli merkannut niillä eukalyptuspuilla ne kaikki nämä tuliasemat. Ei tiesi, että mihinkä pitää ampua. Eli muilta osiltaan se oli viljelemätön, siellä mettää eikä se puhuttava lehmä siellä. Nyt kun lähtee sinne Damaskokseen päin, niin siellä on 10 000 hehtaareita erilaisia puita, etupäässä helpopuita, eukalyptuspuita. Puhutaan Paasanin härästä, kun Israeli palaa, siis 12 sukukuntaa kun palaa. Hyvin vanhan tilaston mukaan siellä on 200 000 nautaa, jotka lypsää eniten maailmassa per lehmä. Kun ne saa jonkin kivikon ja muutaman lehmän, niin tällaiset ihmiset, millä ei ole mitään historiaa karjahoidosta, niin ne lypsää eniten. Ja tämä on mulle kovin juttu. Kun mä menen sinne Kolanille, näitä ikkunasta näkyy sinne, kun siellä on viljaa. Se on valtavia viljapeltoja, 10 000 hehtaareita. Sitten se on kivikkoa sitten taas, missä on nämä lehmät. Niin se on sellainen juttu, että sitä ei voi kukaan sanoa, että joo. Ja mä tiedän siellä paljon näitä raunioita, mitkä on ihan huhaa juttuja. Ihmiset käy siellä, ne on vaan bisnestä. Mutta sitä ei voi kukaan vääntää bisnestä. Tel Aviv on 2 minuuttia. Tel Aviv on profeetallinen kaupunki. Sen ikä on 101 vuotta. Se on alettu rakentamaan sinä aikana, kun Israel alkoi palaamaan. Siellä Tel Avivin alueella, siis tällä hallintoalueella 3,6 miljoonaa ihmistä. Ja mikä kaikkein hulluinta, se on Efraimin alue. Raamattu puhuu Efraimista ja siihen liittyvistä sukukunnista, jotka palaa. Me eletään niin ihmeellistä aikaa. Jesajan mukaan me eletään niin ihmeellistä aikaa, että meidän pitäisi vavisten lähestyä Herraa.